Terve, nyt tulla vähän Fortnitea Veetunkaa. No terve! Tervetuloa! Joo, tuossa kävi yksi pikkunen Hauska juttu. hauska juttu ennen tätä videon kuvausta. Joo. Joo. En mä ehkä nyt sitä kerro tässä, Joo, älä nyt. Make vitsi mua naura. Ei! Make tää taas jäi taas. Teu, buba, teu. Ua. Siis oikeesti menit se epicesti ohi. Tässä olisi ollut pumppu, joku taktikalli shotgun. Taktitalli. Snappiballi. Balli. Balliskarva. Mitä nää sanoit? Jätkileitä kun leppäkees. Vittu kun saatais ne 50 pillaa ja me nyt voitais pitää Niin. tää liveä. No niinpä mieti sitä. Vaikka sivulla-snappia. Mitä vaan- tää tekee? Ei. Okei. Mä just. Mua niinku lagas melkein just nyt niin. Kokka tuli housuun. Tekee tiedät sen mitä. No. Mun tekis mieli tehdä se sama juttu mitä sinä silloin sanoit, että sieltä teet sinne yhteen paikkaan. Miksi? Ai nyt sinne. No ei sinne. Ei kun joo, just sinne. Joo. Niin oikeesti. Joo, elää nyt Make puhuu sitä yhtä. Makeva. Puhun minä. Jos tulee 2 viikon päästä 5000 seuraajaa, niin myönnytän teille. Ai häh? Muuten, jos tulee 5000 seuraajaa 4 viikon päästä, jää yksi headshot. Niin. 1000 tai 4000 seuraajaa. Mut jos ei tuu, niin sitten me kerrotaan sellaista teille. No ei nyt ehkä niin paljon. Oisko väkeä 500? Nonni. No ei niin vähän! No okei. Mutta joo, kiitti kun kadoit ja moro.